Elikkä sisältähän tää on tämmönen. Niin kilpa-auton kuuluu ollakin. Sammutin löytyy siitä ja takana ja kaaret vaan ja on tosiaan vahvistettu tämä taka-akeleekka tuota erikseen vielä. Ja sitten kontisahan meillä on täällä vahvistus ja turvatankki kahdella pumpulla, 2 filtterillä, iso akku. Tähän tulee vettä, vesipumppu. Isot polttoainelinjat menee auton alta. Ja sitten samoin tuo vesisumut menee auton alta. Ja tosiaan vaihteet on tämmöset. Niin, tämmöisessä kuuluu ollakin. Noin se on vappaalla ja se oli rattilukossa, otanpa siitä virrat päälle ja Mersun rehkurelle siellä automaattisesti meille hehkuttaa ja tämähän tässä nyt muista sammuu kaikki seisonut tosiaan eilisestä asti. Tuosta lähtee trekki päälle. Tuosta menee sitten sumut keulaa vesipumpulta ja tuossa on sitten se vesimetanoli. Tuossa on lisälämpömittari. Ei toimi aina, varmaan anturi rikki. Yleensä kuumana sä ajat kuumaksi, oikeesti kuumaksi pelaa. Parempi niin päin. Niin no, tää simusarjalle tiivistelusta, eikä demusarja pois, jos haluaisi vaihtaa se anturi. Tuosta menee valo päälle ja öljynpainettahan siellä on nyt 4 baaria, mutta se, kun täällä on 20 mitään 2 lämmintä. Jos on kylmä käynnissä, siellä on 5 baaria painetta. 10, 60, 10 motuulithan siellä on. Ja tosiaan siinähän se käydään hirskittelyyn. Kova hehkurelee ja alasuuttimet, vesisuuttimet ja öljylauhuti on ja iso mälijääri ja alumiininen syylari ja vuotin pönttö tuossa ja Mersun paisaria ja lohkolämmitin löytyy ja tuolla on lisätty, tuolla oli se lisävesikierto tuolla alla. Ei sitä nyt näyttä saa, eikä tässä mitään kuulekaan. Mutta semmonen pelihän se on. Täällä pumput surisee kivasti, on hiljaiset ja semmonen. Ei kai siitä oikein muuta osaa. On siisti peli. Ei oo missään ruostetta ja no jotakin tämmösiä jotakin, mutta siis tää on kilpa-auto. Ei oo mitään ruosteet on korjahan tämän kokonaan. Joo. Ei kai sitä sen enempää. Näytää nyt tämä toinenkin puoli. Semmonen pirssihän se on. Oikeinkin siisti peli, joo. Vaikka itse sanon, lasi on uusi, siinä on yksi tuommoinen. En muista onko tullut mulla talvella vai oliko kun ostin, mutta se on kuitenkin muuten ihan uusi tuo lasi. Kummennukset takana ja joo. Eipä siinä. Semmonen.